No niin, ja tervetuloa tästä Yogcraftin kivaan maailmaan. Ja tälleen näin. Joo. Viime kerralla me tehtiin jotain siistiä, mä en muista mitä tehtiin. Mutta siinä jaksojen välissä mä vähän rakentelin tätä muuria tonne. Ja sit säädin yhden jutun tein tuohon mun Power Armoriin. Oliko kaksi juttua? Bootseihin pistin ton, ettei tuu fall damage. Siihen tarvittiin kaksi servomoottoria, kaksi kappaletta vullaa. Vullaa! Hyvää pullaa! Semmoset villapullaa. Kyllä vaan. Ei mitään. Joo. Ja sit pistin armorit täysille. Kaikista kappaleista näin. Mitäs muuta mä tein? Mitäs mä tein? Hetkinen. Pistäis tuotkin batteri sai sit kaikista täyteen. Katso mitä tapahtuu. Noin. Sitten joo, täällä on amperit ja voltit täysillä. Tohon voisi tehdä tän melee-assistin. Olisi aika kova. Sitten shoveli ja pickaxe ja axe-jutut voisi tehdä kanssa. Ja toi blink drive on semmonen, mikä voisi tehdä kanssa. Se on ihan kiva. Joo, en mäkään vissiin muut hirveästi tehnyt näin. Ton teen ja jetbootseen tehnyt vissiin. Joo, en tehnyt vielä. Eikö hetkinen? Joo, en tehnyt. Jee. Yeah. Joo, ei mitään muuta ihmeellistä. Vaikka on kaikki täysin, että tää liikkuu ihan normaalisti ja juoksee ihan kivaa vauhtia. Sitten kun tiputaan alas, niin ei ottaa hirveästi damakea. Eli on ihan hirveä pudotus. Joo, otas vähän cobblestonea. Ihan pikkasen rautaa, noin. Me rautapulveri on tossa kaksi stäkkiä tolleen kivasti. Tehdään tämmönen pikku judanssi. Tehdään vähän näitä iron bareja. Noin. Pistäis noin loput raudat tänne. Joo, ja käydäs vähän ehkä nukkumassa. Ettei tuu mörköjä käymään kimppuun. Noin ikkä. Hitto, pitäisikö se melee-assisti tähän eka? Ei tää vielä. Käydään tekemään täällä vähän juttu eka. Noin. Joo, tänne vähän. Tosta otin vähän dörttiäkin pois. Mä ajattelin hiekkaa, jos sitä vähän löytäis, niin jatkais tosta pikkasen tohon noin, niin saa semmonen kivan sillan tohon noin. Joo. Toi on vähän tommonen tuolla nyt. Mutta ei saa, että tässä pitää tehdä vähän hienompi tästä aukosta. Täällä on lepakko. Mitä sä teet? Mistä sä oot tullut tänne? Ja mitä sä päivällä täällä teet? Juman kautta. Hullu lepakko. Mietin, että pitäisikö tähän pistää vielä kolmas kerros cobblestonea tohon noin, vai pistäisikö nyt vaan noin tohon noin iron baari tuohon noin. Vois melkein pistää nyt jo tohon iron baariin. Kunnon vankila, mutta ei se meno haittaa, että täällä on tommonen örki. Tössä häytetään tossa vähän. Sinne rysähti. Tähän kiva. Tässä on kai vittu kuoppa. Mitä siellä kattelit siihen? Turpi saat. Reikä tuli maa, niin. Joo, mennään johonkin päin. Takaisin tänne näin. Tän kyllä olisi voinut pistää nätimminkin Mut ei se haittaa. Mitä nyt tälleen? Sitä voi sitten säätä, jos se tuntuu. Mistä toi lepakko nyt on tullut? No, mitä hittoa? Joo. Joo, tuohon ei tarvi. Sen voi pistää vähän. Oli mun cobblestone? Joo.
Mikähän tämmönen pikku judanssi tuo on noin? No, tiputti. No, hyppänyt suotta näin. Ei se osaa hyppää. Tai sit mun näppis on rikki. Noni, no hyppäs se mut vähän ohi. No, näppiksen syytänyt kaikki. Voi hitto. Oh yeah. Noni. Tehdään tähän tälleen. Mitä hitto? Joo. Joo, tää on hieno. Johonkin, tähän voisi tämmösen vartiotornin tähän johonkin. Olisiko aika kova. Miltä se nyt näyttää? Aika karmeelta, mutta ei saa, että... Mistä tää nyt on tolleen noin? Ai jees. Joo, näihinkin menee sit vähän jonkun verran rautaa, josta pistää koko mesta ympärille raudalla. Voisin sen tosiaan siinä puullakin voinut pistää. Mutta toi on siisti. Siihen kun saisi vielä sähköt menemään, niin se on sähköaita. Aika hullu. Jumakata. Joo, siinä. On semmonen. Pistäis tota... Tollai. Pistä nyt tännekin vähän. No. Siinä on vähän muuria. Joo, tääkin pitää pistää vähän paremmaksi. Tehäs itse asiassa vähän tämmösiä. Stairsei. No, mennään sinne. Thank you. Pusataan tohon tollai. Tollai. Noin. No, siis vähän paremmat näyttää. Tuonne päälle pitää pistää vähän pari. Mites me päästään sinne? Noin. En tiiä. Tästä. Ei se saa päästä. Päästi. Hetkinen. Joo, tohon noin ja... Tohon noin. Huh, tiputti. No ei se mennyt oikeaan paikkaan, mutta ei saa, että... No. Sitten on voi melkein vetää pois ton... Nämä näin tästä. Noin. Ja heittää noit dorgelit tuohon ja tuohon. Yes, sir. Ai niin, täällä on vielä toi. Toi saisena. Jossain mulla oli gravel ihan sikana. No, noin varmaan riittää siihen. Kyllä sen autofeederinkin voisi tehdä. Ei tarvitsisi koko ajan popsia noita leipiä. No. Sitten tarvii vaan lehtiä harvestaa vähän se. Mulla on munia. Hippasin nää munia tää. No. Lähette mene sinne. Lähti karkuun. Thank you.
Joo, niitä voi kohta lahtaa. Yks pääs karku. Näin käy niille, jotka lähtee karkuun. Että sä tiedätte. Tulee niin pahasti dunkku, että lähtee henki. Noni. Mitäs mulla on tää? Siellä on Tina. Tuleeko Tinan mukana rauta joskus mukamassa? Näköjään. Joo, mitä suunnitelmia mulla oli? Joo. Ai niin. Me tarvitaan kaikennäköistä hullua. Pitäisikö toi polttaa toi puutosta? Ai niin, joo. Pistäis tosta pikkasen rautaa uuniin. Missä mun biitit on tuolla? Pistä niinku noin, tolleen noin ja... Tosta noin. Ei hitto, oiskohan tossa pulverissa on jotenkin... Siitäkin vielä tehty paremmin noita juttuja, en tiedä. Ehkä ei. Joo, mitäs mun piti tehdä? Tuohon power tooliin. Okei, okay, servomoottoreita tarvitaan. Ja solenoide. Alright. Jos tehdään noita solenoide eka. Ai hitto, siihen meni kyllä rauta ensikana. Sitä mulla on nyt. Onko mulla varastossa? Käydään katsoa. Käydään tsiikailemaan. Mitä sä täytät? Et enää mitään. Ei oo rautaa. Kaikki on mennyt. Vois tehdä guarry johonkin. Onko tässä muuta? Taitaa olla. Joo, semmosen vois tehdä. Pitääkö hakea timantti jostain maan alta nopeasti? Okei. Tuosta vähän rautaa. Onko tossa oikeesti kaikki raudat? Ei pysty olemaan. Kyllä, käy pystyy. Voi ääs. Ne solenoidit vielä nimittäin 3 kappaletta per 1 solenoid. Me tarvittiin aika paljon niitä. Aikas paljon jo. No tehdään noista noin. Niin me tarvitsin voi vitsi. Voihan vitsin vitsi. No jos tehdään eka tommonen meleäsisti. Siihen tarvittiin tommonen kapasitaattori. Level 1. Okei, siihen tarvittiin paperi. Jotenkin meni näin. En muista enää. Mitä se meni? Just niin kuin muisti. Noin, mitäs ne moottorit olis? Servomoottorit. Ei hitto, nääkin tarvii noita solenoida. No voihan nääs. Kuis monta moottoria tarvitaan meleassistiin? Oliks se 1, 2? Eli siihen menee niinku noin kaikki solenoidit ihan jees. Install. Impact. Ja, joo. Semmonen. Vielä liikutaan. Ihan jees. Nukutaan murheet pois.
Käydään koklaa tota meleäsisti. Ketäs me tuikata? Oiskohan täällä joku ukko, ökki? Ei joo. Jetpack kyllä vois tää. Missä on Örde? Lähtenyt karku. Ai niin, meidän pitäisi yksi puu polttaa. No, eikö sen kärkeä? Tuikata tota. Oho! Sinne, kopsahti. Ui hitto, tää on aika kova. Aika OP. Mutta sehän ei haittaa. Kärsi, mä kaivelen noita. Mitä ikinä ovatkaan. Joo, ja sähköä riittää. Mitäs nää on? Apatiitteja. Okei. Okay. Joo, ei tää ihan heti näkää. Kuivut tää sähkö tästä. Ui vitsi, tää on hieno. Katsotaan sitä. Yksi lähti vaan. No, aika niinkään. Mikäs se oli? En tiedä. Miksi mä kaivan tähän tunneliin? No, kaivetaan. Se on niin kiva. Jos se lapio addoni niin voisi tehdä. No kaivetaan tämän vuoren läpi, niin meillä on tämmönen menomesta tää. Ah, lapio menee kohta rikki. No onpa se nyt iso kuori. Kohta ollaan perillä. Ehkä, toivottavasti. Come on! Miks tuolla? Ku tulivuori. Miks toi on? Eikö niin se on toi Twilight Forest? Ai hitto, näillä kamalla vois mennä sitä Twilight Forestinkin. Ihan niinku no problem. Kaikki tipahtas ihan saman tien. Pari kertaa huitaseen metallikädellä, niin jumat suikka. Tulee kaikille heti ikävä. No niin, nyt ollaan lähellä. Lampaten lammastelee se. Noin, hakataan nyrkillä. Sillä lailla. Tuollakin apatiitti. Olemme perillä. No, pikku tunneli. Käydäs hakee. Ui vitsi, täällä on hirveesti kaikkea. Mikäs täällä on? Luola. Otas tosta vähän tommoset kuparia. Ai niin, pystyisikään tota kumipuista tehdä semmoista automaattihässäkkää. Tää on muuten hemmetin hyvä toi Night Visioni. Ei tarvitse tortseja ollenkaan. Hyvin näkyy. Siellä on mehiläispesä. Mitähän tää? Onko tääkin apatiitti? Ei taida olla. On se. Oha, tää on tässä kun megasuoni. En jaksa kaivaa kaikki, vaikka saakin levelet. Täällä on päätön kaveri. Joo, tää on kyllä hemmetivä tää Power Tool. Pitää vissiin Direwolfistakin tähän meille tämmöstä. Onkaan sitä, taitaa olla. Pitäis sekin, sitäkin varmaan jatkaa tässä jossain vaiheessa.
Löytyykö täältä jotain? Ei. Apatiitti vähän siisti. Missä me tultiin? Niin ja vois tossa Direwolfista ja noi Power Armoritkin. Ne siinä taisi olla. Ehkä. Näin muistelisin. Ui hitto, terve. Sinne lens. No onko vähän noupia? No taas noi... Noinkin tosta vielä. Joo, pitäis kyllä noita laitteita rupea tekemään enemmän. Jotain hulluja laitteita. Joku hiukkaskiihdytin. En kyllä osaa räjähtää koko maapallo. Mikäs siellä oli? En tiedä, joku bugi. Mennään tänne ihan alas. Kattele. Ei täällä ole mitään. Siinä on rauta. Vähän siistiä. Oikeastaan aika erittäin siistiä, koska tarvitaan sitä. Huijee. Oh, mulla on kamaa täynnä, kamat. Kamat. Ei tää noin pois. Oh, joo. Mä en nää tänne. Ui vitsi, tuolla on hirveä kasa memmeä. Mitä? Ihan törkeästi jengi. Miksi siellä on niin paljon? Miksi se on? Tuutteko tänne? Kuisin tolle. Oh, sinne jäi. Ei niinku haittaa yhtään. No. Kokeillaan täyttä latausta noin. Tohon noin. Ei sanonut mitään. Siellä on jengi. Jumalan kautta. Mites nyt suupanna? Tiiä. Niin. Ei kannata ryttyillä. Tulee plasmapallos muuta. Uito. Tää on hyvä. Rauta ja kupari. Kumpaakaan ei oo mitenkään ihan liikaa. Missä me ollaan? Tunnelissa. Käydäs tää vielä. Siihen se on kolosukko. Posa tota plasmalla naamaa. Ei kuollu ees. Auta. Noni. Siellä ukko. Kuolihan se. Vähän sai paukuttaa. Mut joo, voitais tehdä semmonen, että jätetään tähän näin ja jatketaan ensi kerran lisää. Voitais vähän kaivella näitä resursseja pois täältä luolista. Luolista ja tälleen näin ja sit mennään tonne himbe ja pistää vähän lisää juttuja tähän meidän power toolia noihin power armoreihin ja sit voitais lähteä seikkailen, käytäisikö vaikka Twilight Forestissa katsoa, miten paljon saadaan turpaa. Sitten kun kuollaan siellä, vähän itkettä. Ei hitto, voisi kyllä ehkä tehdä noin timanttijutut sitä ennen tuonne Diamond Platingin tuohon armoriin. Mut joo, ei kai siinä mitään. Ihmetellään sitä joskus ja ensi kerralla jatketaan tunneleissa kaivamista. Oi räitä, mut hei, nähdään sepä ja moro.